Anna kunnon lortsu. Okei, mä kuulin mitä jos mä oon tää suolasin päällä. Okei, joku tulee midis. Vittu perseleet! Siniset miehet siellä. Curse Kali. Ihan kunnon sininen. Tiimi. Möp. Poo ilma! Spike down B. One enemy remaining. Rusi, päästä mut siihen. Joko sä meet sinne, tai... Okei, okay. Eikö mee vaan sinne, Mistä on se, että oli parempi paikka? Mä yleensä oot tää vielä, mä oon se tuolla aalla. Se on niin. Joku hyppäs alas jostain. Se oli minä. Onks sä varmasti? Okei, okay, aalla. Enemy spotted A. Kapas se. Spike down A. Someone's A. Ai vittu, se tuli shortinkaan. Ne varmaan sai spikein takas. Lähtikö se rotatoimaan? Mä lähti varmaan, mä luulen, että lähti. Ei se tosemmat. Ei lähtenyt. Oi vittu. Nynne lähti. Ei ne lähtenytkään. Fade lähti jorvataan. Spike planted. Last player standing. Varmaan se ei ollut tosi sen. Mistä on se mutus? Just siellä. Vittu! Kuole! Danilka. Fucker. Nilkka. Daa, Nilkka! Mikäs ihme juttu tuolla oli? Kyllä. Tuollainen ihme nuija kädessä tuossa kerran. On, se on varmaan se puukko. Niitä on niin sellainen... kaiken. Sellainen nuija. Täs nuija, muutako se mikä on tullas? No se mikä on se viuhka, mikä on sellainen joku vitu härkä tyyppi. Smoukkaa alla. Ole alla. Mä aloitan toi. Kuulun sä voit lähteä flänki. Joo. Oh! Vau. Tää ampuu mut sokeena. Mistä ne kiinnostaa? Miten vittuussa, mihin se mun pysäkö? Vittu! Se pitäis olla kilkeä tässä pelissä. Mä asuin 142! Mikä pitää se olla? Kilkeä, tää replay-järjestelmä. Niinku Overwatch. Saa silti ostettua kunnon se esimerkiksi Marsalle. Varmaan se Omen ei kuollu, mutta se ei siinä 142 minuun. Out of here. Reikä. Persen reikä on. Mitä? Sä kuulit. You heard me. Ai silloin oppi, silloin vieläkin oppi silloin Neonil.
ottaa yksi. Vittu persee. Ai! Niin hyppäs. Me kerran jota siit. Ei ku laatikon päälle. Spike planted. Vaihtaa paikkaa. Face your fear. Last player standing. Shmataa! Inetka, don't get stuck. Bad way to go. Go, go, go! Mä vastaan sen Phantom, jos sä haluut. I need a drop. Aika mä oon sen näin, niin saa mun skin. Okei! Mä tuun kohta kestä. Thanks! Kiitos! Kiitos! Let's make him dance! Who's next? Enemy spotted A. Defend the compound. Spike down A. Olisin vieläkin oppi. Voi kikkare. Okay. Time to stock back up. Kans tänne. Ostatte jotain. Saakin ostin jo Wanderin, niin pitää vähän niinku ostaa. Okay. Mä oon vähän aikaa afkin, mä käyn hakeen ruokaa. Omen kaikki vähän damage. Spike planted. Pakee myyri. Tommonen ihme hirvi. Ei ku hirvi ku... Se lehmäeläin. Mut mies. Härkää! Ade 44. Hulk out! Hulk destroyed! Sait suojattua. Menettäkää ruukeisiä aseet silti. Another fight? Varma. Clean slate. Let's leave whatever happened in the past. I'm saving. Mm. No vaan neljästäkin paljon ja sitten riitii katoa pihasta menee sinne. Come on, let's go! Alua menee tässä. Tipellä. Voi kakkeli, mä myöhästyin. Aina kun mä myöhästyin ihan viitossa, sä pelattiin yksi round. Spike planted. On se tappimet kaikki siihen yhtään nukkaan. Mä en käänti, mä en tiedä 26 damagea siellä.
Joo, just tää nuija. Papparappaa. Miksi se käyttää? Oh, se säästää vaan? Ghosti. Tai se säästää Ghost ja Lightsy. Okay. Erikoisia ratkaisuja. Even with numbers, anything can still happen. Remember that. That's what a Nesquik crunch. Niinkö siinä lauletaan? Eikö se ole siitä Nesquikin siitä saatain mainoksesta? En mä tiedä. Mä tiedän sen vaan TikTokista. Joo. On ainakin kaksi täällä. On Bella Faden. Perse reikä, en mä en usu mihinkään, vaikka ne se olis... Oliko se... Se on karussa. Se on karussa. Laittais sen sen otsalle, niin mä en osuis siihen puolelle. Ahaa, käy sekoittaa. Vittu, ei varmaan osunut muuhun. Mitä vitus mä tapot tätä? Kant! Ups. That's why I like Nesquik Kant! Kun mie vahingossa sillä lailla. Se oli vahingo. Voi paska. Mä luulen, että laitoit sen tonne chattiin. Nesquik Guns. Pelääni. Headshot. Piss off. Vitu Jeesus. Just. Ei kannata tulla sen digin teleportsille heti ulos. En mä tullut tänne, mä olin teleportissa. 78 toho. Aa, mä kuolin. Toi oli täällä toi. Ai siellä teleportin sisällä. Ei teleportin sisällä vaan kuolla. Mä en osaa tägää tässä. Vaan niinku osaa. Fight's not over, you know. Mä näytän sen. Jälkeen eissi. Kaksi. Lopen kaksi vaan. Lopen neljä. Äsken. Joo, joo. Kolme. Mä tapaisin aikaisemmin. Tää ampuu mut tosta. Mulla näkyy reis täällä, että mä tein nolla damakea siihen, se teki mua nolla damakea. Aa, mä kuulen, että se meni teleportit kyllä. What the heck? Miks mä saatan tippua sen jälkeen, mut siis mä kuolin tässä. Mä olin just menossa teleporttiin kyllä. Grenade! Okay. Face your fear! Reloaded. Jesus, perse. Watch your eyes! Me? Oh. Someone. Last player standing. Spike planted. Cocked V-Races. Oh, you're a Hawk out! Blinded. One down. Seuraava jossa on tulo. Team 8. Tossa. Aha. If you see one of my creatures, it's a good thing, all right? We'll figure out what they do eventually. Aika solid niitten hyökkäys.
Mitä tapahtuu? Hei, kuka ampuu mua? Hei. Enemy spotted A. Spike down A. Ei vitu perse. Who's next? Se tulee mun päälle. Se on sää siellä, spawnis. Paikki on silti tuolla kautta. Niin jo. One enemy remaining. Joo, ne on rooli siellä spawnis. Ei, mä missasin sen! Laadaan kaikki. No, se on siellä. Tuossa ne katot just siellä. 30 seconds left. Onks vasemman vai oikein? Oikein? Kattokaa tuonne. Joku. Tässä kyllä ehkä menee spawnin kautta. Se on neon, niin se pystyy tähän kyllä spawnia vieläkin siellä. 10 seconds left. Se on spawnin. Joo, se on spawnin. Kato miten hienoa mun skinni. Ja sit siinä on tommonen ihme putelli roikkuu. Mä en oo sitä putelli. Last round before the switch. Mä en oo sitä putelli. Et sä annat tätä takasin. Oi ku hienoo! Saanko mä kattoo sitä? Mä annan sitä. Paras on laitettu ruusu. Ooooo! Tää on hienoo. Mutta nyt täytyy mennä jonnekin piiloon. Ne täytyy heittää sama aikana, niin NYT. 8 sekuntia. Nyt. Se on 3 sekuntia aikaa. Mä oon antanut sulle tätä oppia takas. Ei sun tarvitse. Hyvä. Menin päälle. Mä hiljasin joka puolella. Tulee ihan vitu hitaasti. Vittu toi smoke lähti sit pois. Spikes. Mä olko ollut koiraa tossa. Kaikkien nähtävissä. Se oppi on siinä. Missä on joru? Tuolla! Ei vittu, mä ammuin ohi! Jorupukka. Perkelee pylly, perse. Mä hyökkäsin sen jäni. Vaan hyötä. Good for you. Shame. I love explosions. Switching sides. I know that I am by your side. No, joskin ei oo sanoo muuta kuin... Ei mulle sitä! Mä heitin se vaan ylöspäin. Niin, mä olin suoraan sanoen. Kukaan ei halua sitä. Vittu! Vittu! Auttakaa! No toi on vaan umpikuja. Toi on vaan umpikuja. Anna se tuolla, vittu! Tääkin on vaan umpikuja. Se on tosi. Ei, se on tulla. Varmaan se ei kuollut, mutta 21. Vittu, mä osun päviin. Ai mulla ei ollut. Oi. Aaaa, olipa nolo temppu. On mennä 4 HP. Weapon here. Griff walk is out. One enemy remaining. Mulla on kaikki tarvii keko hiili. Reload him.
poison bongista. Pikkaisin. Mä voin 10 sekunnin päästä hiilaa. Tää kävelee puukon kaa sun perseeseen, mä en tiedä miksi. Näköjään. No charges left. For you. Hiilaa. Oho. Onko siellä putkes? Oh, taustan päin. Mä tiedän. Tai just näin. Et tuu sieltä se vitu pommi. Oliko A vai B? Mennään vaikka A:lle. Vaikka väärän puolella. Mitä vittu tapahtuu? Ei mitään hyvää. Se ne on varmaan aika low. Ui vittu mä oon. Se oli mun eka vittu saatana. No scope tappa. Oh, tosti ne juoksee! New fat, new tactics, keep it fresh, yeah? Keep it fresh, yeah? Missä kaikkea pitää toistaa se? Se on kyllä vähän supaksi, jos tämä on pyssy. Salamat, thanks! Mä olen tässä soppii, mutta joo. Minne mennään? A, B. Let's go! Mennään B:lle. Voi vittu! No, okei. Siinä on tommonen puoli metriä. No, eikö se hieno? Takaa tulee sit. Mennäänkin vasemmalla heti siinä mutkassa. Tää on mennyt. Ai vittu perse! Takaa tulee Fade sieltä 101. Teleportistakin tulee. Okei, okay, Joru kykkii tuolla nurkassa. Mä en osuu. No mitä tää tekee? Tu pyörii ton paska perseensä kaa. Vittu. Lisää. Aika ruthless. Mä ensin haluan ulkaa. Voiks joku? Laita tänne. Heitä siellä. Nyt taas heiski tuonne. I need to blow something up. Going C. Going C. Ok. I dropped this bike. Hei, väistäkää! I have this bike. Enemy spotted B. Out of charges. Reloading. Here we go. Spike down B. Vade 101. Ylpersäsä. Vittu! I have this bike. 126 on mennyt niin tein. 101 vadeja. Käy nyt ottais pommi sieltä.
Täällä on sit joku kattamassa, missä ei fade. Mikä siinä on? Se on aika nopea. Joo, viime kyssäkka. Kun on äkäne. Se näytti vähän sinne, että se vittu pre-firessa. I'm not tired. Are you? Ehkä se kuuli, tai siis se varmaan kuuli. Aika hyvin ja silti ajoitti sen. Se laski askeleita. En mä tiedä. Se laski kuin monta askelta tuolla. Se on laskenut ne etukäteen valmiiksi. Se on jo sun kaikki mahdolliset reit. Jaa. Kaikki mahdolliset reit. Kyllä. Bombari out. Ai, terve! Ai, vittu toi tappa mut. Toi pommi. Vittu ei riittänyt, 101. Done with. Nice. Paitsi suojelee sua, vaan just sanomassa. Toi sage. Ja toi sage tekee kaikkea muuta paitsi suojelee. We move as a unit, okay? Last thing I need is some hero messing things up. Käsittyy tähän pöriin. Sukkahousu. Pommi. Voi ihminen. Hei! Kuole sekin. Se on minun edessä. Se fade on tossa. Jos Reis kuulee, että me ollaan kaikki okay. Täällä, niin se pitää varmaan ulttaa meidät kuolleeksi kaikki kerralla. Mahdollisesti. Vittu! Se on nurkan takaa sen raadun se. Mä just katsoin. Ei ollu enää nurkan takaa. Se. Se kiikkas. Joku tulee takaa. Tuolla on nyt toi kiva skini. Niin on. Aha. Taivasnahka. Taivasnahka. Jees. Taivaan nahka. Mitä? Salee vaan häkkää. Match point. Paint, check. Charges, ehkä? Check. Break. Voi olla. Nyt ei oo rahaa edes vierasta. Mulla on ulti, mutta minne ammun? Hyvin riitti rahat. No tässä yleensä hengaa aina kolme niitä. Sieltä pääsee niin helposti piiloon. Hyvä kurja. Se on totta. Varmasti! En osu. Tai ehkä osuin, mutta en tarpeeksi tappaa. Pensee, tosta reiästä tuli. Vaan paria! Mä sain til. Tämä tulee takapäin. Reis tulee sieltä. Ruusu, sulla on tuhnut. Älä lähde nyt heilu sinne. One enemy remaining. Mä en vittu tiennyt, miksi se oli mulla! Mä en tiedä. Vittu! Se on nahka. Onks niillä aseet? Tässä on nahka, tässä on nahka. Tässä on nahka, tässä on nahka. Tässä on nahka, juokse! Mä sain sen. Siinä on sellanen ihme. Ota tää. Oi, sulla on toi hieno. Voidaanko vaihtaa? Kekko! Ei se meni! Voidaanko vaihtaa? Vittu!
tapahtuu. Sitä alkoi, kun mä söin mun nukettia. Hui saatana, mitä vitsi. Face your fear! Vittuu! Voi vittuu! 80. Fade vasemman. Olen siellä putkessa. Oi kiitos. One enemy remaining. Ai, syvä toaster. Toastina! Toastina! Paljasko sun mun tokka-flashi? Kerto. Sitten kun sä laittasit, sit mä flashasin sinne. Flashanneks sit. Ei. Ei flasha, en flashantunut. Sake antoi mulle tän kain pyssyn. Hehe. Mä annoin sille mun pyssyn. Joo, sit se antoi mulle. Niin anto, sit se antoi mulle. Ja mä annoin sieltä tavallisen fantaan. Ne on kuollu. Who's next? Joru lähti ulttaa. No niin, vittu lähti, just kun mä olin myös tappaa sitä saa. Mä näin sen hetken aikaa tossa. Joo, se on tää, missä mä oon. Ei oo enää. Jos sä oot täs. Lähden. Missä vitussa kaikki on? Ei oo enää. Pommi lähti ihan vittu. Ruusu! Mä? Pommi! No. Saitille! Älä kuolee! Miks se oli mulla taas? Älä lähde siltikään haluaa, mä sinut on tässä aikaa. No kun mulla oli ultia, mä menin et hakee niitä. Lähti just teleportista. Mennä tippi on siellä longissa. Eikö se lähti just teleportista? Aa. Kuuluu just. Ei se nää hittänyt. Lotnit. Se varmaan tulee sieltä meidän spawnin kautta, kun se lähti just teleportista. Varmaan säästää tai jotain. Jep, mä olin just sanonut asiassa samaa. Mä tekee karkuun. Tuosti no. Sitten on mennyt siihen teleportiin. Teleis campista siellä. Mille voi olla se camp? We know what we're doing. Trust each other and get... Anyone need something? Ruusa lasta. Olen mä rahaa. Need a drop! Lämmät, thanks! Mä heittää tätä mottiin pois. Joo. I'll show them! Lintikka joo! Lintikka joo! Lintsu. Spike down A. Oh, siellä on taas siellä tunnelin siis. Enemy B. Mä oon nyt tässä. Tässä. Grenade! Eikä se varoissa saa Suomea. Vittu! Hei mitä? Kato mitä se teki. Se lait... Spike carrier down. Se blokkas. Spike down B. Blokkas mut ja kuhali. Hoi! I'm pissed! One enemy remaining. Ei oo se aito varmaan. Se tulee sieltä putkesta.
putkesta, mikä tai... No putki. Hallista. Yeah, hallista, voi vittu kekko. BH. Hallista. Hallista. Ai vittu. Hei, kato, meillä on vielä chat, me voittaa tää. Super high level. Tääkki menee overtime. Nyt, ette anna sitä mulla. Mä yritin ampua se ultilla sen vitu neonia, mut se osuikin jokin vitu jorru 94 vittu. Ai mennäks me tänne? Okay. Mä tiedän. Mihin me mennään? Tulee jostain tuol tolleen. Mä teidän kaa sinne. Miettikin tähän haltu mennä. Voin tulla sinne. Mennään täältä. Grenade! Täällä ketään. Mä katon Heaveni, menkö? Nyt ne tulee, nyt ne tulee! Aika on tulee. Vittu! One enemy vittu, mä menin vaan teleportist! Vittu perse! Ah! Se on siellä niitä spawnus. Joo, sieltä taisi saattaa tulla sieltä ylhäältäkin. Joo, ne on sit kohdus. Joo. Who's got the snacks? Mä menin vaan kun teleportit, sori. Mä oon patin yhtäkkiä vaan vuzuum! Sit sä olit vaan vittu tässä on seinä! Mä voin olla... Anyone need something? Ai jaa, okei, jos tää voi pysyä. Oho, ei ku... Uuu, kattokaa tätä on. Ark, vitu oppi. Haluatko sä käytä oppi? Haluatko sä näyttää? Need a drop. Miten se meni? What? Miten se vittu meni? Tossa se on, se on näkyä mulla. Mutta tossa se on, odottakaa se juu! Siinä on toinenkin oppimaassa. Tää on vika räyni. Down, buddy. Grenade! Jorua on tuo. Omen tulee sieltä takaa. Tää oli taktinen. Taktinen flashi. Se Ome. Ne on oppaa siellä ihan takana, siellä niinku pallissa. Sä voit flashaa se ja sit kurkkaa. Oh shit, sä kuolet. Et sä kuollut. Oi! Spike down B. Vittu, mikä timingi. Defenders win. No just oli kattomassa sinne oikeelle. Just vittu oli sua. Hyvä peli oli. Joo, vaikka me hävittiin. No ei se haittaa. I ask offense. Warning. Yes, I know. Melkein täyt rahat. Yksi roundi puuttuu, meiltä puuttuu yksi voitto. Mitä puuttuu? 300. Täyt rahat. Rahat? Ei kun expats. Rahaa. Vieläkö mennään? Mun puolesta.